kerros vielä, mitä kysytään sinulta yleisimmin, kun tänne tullaan? Yleisimmin, kun kirkkoon saavutaan, niin seuraavaksi kysyä, että missä on WC, pääseekö kirkon torniin? Molemmat ovat mahdollisia. Mutta kirkon torniin pitää myös järjestää sitä erikseen aikaa. Aivan. Ollaan nyt ihan alkupäässä, että kuinka monta porrasta vielä pitää nousta? No, meillä on laskettu suurin piirtein, että 272 porrasta on tuonne ylös asti. Ja se vastaa noin 2 kilometrin kävelylenkkiä. Mahtavaa! Torni ulottuu 94 metriin merenpinnasta, eli näkymät ovat täällä melko mukavat. Mitenkäs ihmiset tässä kohti, tai niin kuin täällä tornin huipulla niin kuin tähän korkeuteen suhtautuu, että ovatko kuinka varovaisia tämän kaiteen kanssa? Kyllä, se monesti, monilla se ensimmäinen kovennauka saattaa olla vähän jalat tutista hetken aikaa, mutta kyllä sitten tottuu, kun huomaa, että tässä on turvallista olla, kun kaide on korkealla. Ja... Onko tämä paras maisemakonttori ikinä? Parempaa voi olla.